silleen niinku... No, samanlainen kuin ennen salia, eli ehkä ihan nyt sinänsä hyvä asia. No siis totta kai se on osa syytä, mutta siis me ei oo omaa asetta vielä, mutta en olisi tarkoitus, että ostan oman aseen. Määrtä on maailma pitkään. Nice, hyvä. Aikin saa! Kiko, onis. Laitan adversin nyt. Patto täys kräkki taas. Ne meni tonne ylös. Check. Yks vetää gasplaytä siellä. Pistä, onks sul plattoi? On, joo, hyvä, mainitin. Vai on nadeja? Täs jossain. No tossa. Mulla käy enää munei. Kato se sinne vasemmalle, mä katson tää. Tos. Tulee. Tulee. Kato ylhäälle, kato ylös. Mä hoidan tän. Se on siitä talossa. Tässä on platto, jos tarvii. Tulee, täällä. Killing move, killing move. Hoida vaan. Sitten lopetat se kesken. No vittu. Ei mitään, ei siis just... Mä oon se aika. Scoreboardi. 3-2. Okay. Semmosta tänään. Mä otan vähän safkaa tossa noin. Pistä.